Tomi moi. Kokemuksen ääni ja varmuus käytössämme. Olen ollut useamman kauden kaupunginvaltuutettuna ja kaupungin hallituksessa. Osaamiseni on vahvaa alueen luottamustehtävistä. Olen toiminut pitkään asuntoyhtiöissä, myös yrittäjänä. Yrittäjien yhtä lailla työttömien sekä asumisen arjen asiat ovat tärkeitä. Urheiluseuroissa eli nuorisotyössä olen ollut jo 80-luvulta lähtien. Vakaa talous varmistaa palvelut kaikenikäisille, verot ja maksut ovat jo liian korkeat, syrjäytyminen otettava vakavasti, matalan kynnyksen palvelut käyttöön, opetus oltava laadukasta, pienemmät ryhmäkoot. Numeroni Järvenpäässä 160. Aluevaltuustossa haluan turvata palvelut ja saada vammaisten äänen esille. 30 vuotta nelirajaa halvaantuneena on luonut käyttäjän kokemuksen palveluista. Yleinen turvallisuus ja turvan tunne on saatava paremmaksi. Hoitoon pääsy ja hoidon seuranta on varmistettava. Vammaisten kohteluun on saatava muutos. Byrokratiaa ja koko hallinnon menoja on leikattava. Numeroni Keski-Uudellamaalla 2135. Vaikutetaan yhdessä tulevaisuuteemme. tomipassi.fi. Kiitos.